täällä on kyllä kivaa. Niin just. Mennäänkö ulos? Vaikka. Aika outoa, tää on pinkki. Eilen ei ollut. Niin just. Aika outoa. Tosi outoa. Pitää mennä katsomaan lapsia. Tulin juuri äsken. Ei kun minä menen katsomaan lapsia. Heillä näkyy vain luurangot. Mitä täällä on tapahtunut? Heillä näkyy vain luurangot. Viedään heidät hautaan. Jatka. Vienen työ. Hyvää hautaa. Hyvää hautaa.